Kaisuna, jossa on siteerattu hyvin näyttävästi tästä, että jos olisi tarpeeksi rahaa, niin lopettaisit vaikka huomenna. Liittyykö tämä nimenomaan tuohon kiertoelämän rankkuuteen? En mä tiedä, mihin toi liittyy. Ehkä mun vaan loppusanat kesken. Mutta se on vaikea ala tämä musiikkiala, varsinkin näinä päivinä, kun levyt enää myy. Ja ihmiset haluaa koko ajan lisää musaa, mutta ne ei halua maksaa siitä. Ja sitten se, jos mä niinku hoidan itselleen kitaran, jolla mä teen ne biisit, niin se maksaa tommosen niinku 5000 euroa. Niin, että se on professionaali kitara, mitä voi äänittää levylle, niin että se kuulostaa tosi hyvältä. Niin, tässä on valtavasti kuluja. Niin, se on, ei niin, että mä laskisin kotona niinku kynäkädessä tai laskurin kanssa, mitä tää menee. Mutta hirveän monet ihmiset unohtaa sen puolen kanssa, että ei mitään fyrkallisesti ruusultanssimista, varsinkaan kun jengillä on penskat ja vaimot himas venaamassa ja toivon mukaan venaamassa. Ja vie hirveästi aikaa. Ja mulla henkilökohtaisesti on aikaa niin kuin juuri millekään muulle. Mutta toisaalta ei mitään muuta halua tehdäkään. Mutta olisi ehkä mutsia ja faijaa kiva nähdä usein. Niin, mutta miten muuten, miten kauan sä jaksaisit olla kotona? Kai siinäkin raja tulisi vastaan. Mä tykkään hirveästi luovasta prosessista sitä, että mun mielestä biisin synty on kaikista kiinnostavinta. Semmoinen, että soittelee jotain DX7 tai jotain kilkattemia kotona ja sitten yhtäkkiä tulee joku idea. Mun mielestä se on niin kuin jotenkin vatsakurniin. Niin se on ihastuttavaa toimintaa. Ja se on jotenkin semmoista tajanomasta ja siitä se on semmoista ihme Duracell-pupu henkistä energiaa, mikä mun mielestä on kiva. Mutta sitten se levyn tekoprosessi ja rundaamisprosessi, se voi olla, silloin se on kiva, niin se on tosi kiva, mutta sitten siinä on omat tosi vaikeat hetkensä. Siinä on paljon kompromisseja, siinä on paljon matkustuksia, paljon aikaeroja, paljon kaikkea säätöä. Mutta turha valittaa, että tämän kyseisen kuopan on kaivannut. Ja sitten kiva on ollut. Mutta jos mulla siis, joku antaa mulle 100 miljoonaa, niin en mä nyt varmaan rundille liikahda. Sitten mä varmaan rakentaisin kotiin studioon ja tekisin musiikkia. Mutta minkälaista sun arki on Suomessa silloin, kun sä oot täällä? Muuta kuin sitä kitaran soittoa. Mitä sä duunaat? No en mä nyt ole tehnyt mitään. Mä oon yrittänyt pitää pari päivää vapaana, niin mä olen yhteydessä levyyhtiön Kaliforniaan ja yhteydessä Seppoon, Westeriseen, manageri-meininkien liittyen ja en siis töitä. Sitten mä käyn kaupassa ja sitten ostaa jotain tomaattia. Tomaattien hinnat on ihan käsittämättömiä nykyään. Kotimainen tomaatti, yksi tomaatti maksaa 70 senttiä, mikä on mun mielestä sairaaloista. Mutta joka tapauksessa niin hyvin vähän aikaa tehdä mitään. Mulle loma on se, että pääsee tekemään musiikkia. Se pääsee niin kuin tekemään ja luomaan. Se on musta ihan sikakiva. Avaa tietokoneet ja sulla on kaikki värpättimet ja vermeet ja systeemit ympärillä ja sitten antaa vaan tilanteen viedä yhtäkkiä, sä huomaat, että 12 tuntia on mennyt, ei mihinkään. Mutta sun elämästä suuri osa kuluu tosiaan ulkomailla. Onko se saanut sut katsoa Suomea uusin silmin? Minkälaisia havaintoja sä oot tehnyt? No, se on yllättävä, kuinka monet ihmiset on innostunut Suomesta meidänkin orkesterin kautta. Se on ollut yllättävää. Aika monethan ei tiedä tästä maasta juuri mitään, mikä on mun mielestä ihastuttavaa. Tai ikään kuin tuonne pieni salaisuus. Mikä on mun mielestä niin kuin fantastista. Ja sitten se, että tämä koetaan jotenkin vähän myyttisenä paikkana. Älä kysy multa miksi. Mutta jotenkin, että tämä on vaikeasti käsiteltävissä. Jotenkin alueena tai jotenkin muuten. Itse kun mä näen, siis mulle Helsinki on koti. Ja siis se, että on treenikämppä täällä, Mutsifai ja Pikkubroidi. Että se on mulla niinku hima. Ei mua sinällään maa kiinnosta, jossa yrittää saada läpi lakia, että tupakointi kielletään kokonaan. Että se, mä oon tehnyt päätöksen, että mä muutan pois ja vaihdan kansalaisuuden, jos tämmöinen laki tulee voimaan. Onko näin? Kyllä näin on. Mun mielestä on, ja meinaan kyllä lopettaa tupakoinnin ennen sitä, koska se on mun mielestä kaikista paras mun puhua sitä vastaan, holhousyhteiskuntaa vastaan. Mutta miten sitten, suomalaiset on kuitenkin kansainvälistynyt niin kuin koko maailma, niin osataanko me semmoinen sulava kansainvälinen kanssakäymisetiketti? Tämä on mielenkiintoinen kysymys siinä. Mä en tiedä, mikä on kansainvälinen sulava etiketti.
veikkaan, että se on vähän eri aloilla erityyppinen. Et tällä kyseisellä alalla, missä mä perään, niin on ihmiset äärimmäisen värikkäitä. Joten on hyvä, jos pystyy puhumaan erilaisista asioista, kaikesta maa ja taivaan väliltä niin paljon kuin mahdollista. Mutta sellainen maan luonteelta, niin kuin pulputaan kuin papu pata, niin ei siinä mitään. En mä tiedä, että onko tullut mitään sääntöjä. Suomalaiset, meitä moneksi. Että onhan vieläkin semmoista perussuomalaista introverttiyttä havaittavissa joissain yksilöissä, mikä on liikuttavan kaunistakin välillä. Mutta se saattaa olla ehkä miinus, jos ajattelee tuollaista niin kuin kansainvälistymistä, jossa varsinkin tarvitaan kommunikaatiota, niin semmoinen jurottaminen saunan lauteelle ei ehkä futa. Miten suomalaiset naiset, onko siinä jotain eroa, että miten suomalainen tai vaikka italialainen nainen yrittää iskeä sua? Tai tehoako paremmin suomineidon silmäisku vai kansainvälisen kaunottaren? No siis pohjoisen joukothan on härskeä mammoi. Siis pitää muistaa, että maan sisällähän on hirveästi erilaisia niin kuin tapoja. Et mitä pohjoisemmasta tulee, sen härskimpää ja suoraviivaisempaa touhua. Se on fakta. Ja se on tavallaan niin kuin ihastuttavaa, mutta pelottavaa ajoittain. Se riippuu, että minkä kokoinen mamma on ja kuinka vahva. ja mitä taistelulla ei harrastaa. En mä kiinnitä huomioon. Sanotaan, että mä tulkitsen naisia hirveän huonosti ja se on ehkä syy tälle musiikilliselle menestymiselle. Hyvä määritelmä. Mä oon lukenut susta tosi paljon haastatteluja ja niissä usein puhutaan rakkaudesta. Ilmeisesti siitä puhuminen on sulle ihan luontevaa ja ylipäätään tunne-elämän asioista puhuminen. No ei, mä en mun mielestä hirveän luontevaa, saa tulla epäilyttävää. Mutta sitten toisaalta kun, jos ajattelee, että tekee musiikkia ja sitten sä niinku laulat sitä, mikä henkilökohtaisesti sydämessä on tärkeä asia, jos sattuu olemaan ihmissuhteet, niin silloin ei voi välttyä siltä, että siitä pitäisi puhua myöhemmin, jos ihmiset on kiinnostuneet siitä, mitä me tehdään orkesterin kanssa. Joten se on epäilyttävä, koska se on jokaiselle niin kovin henkilökohtainen asia, ei siinä ole mitään ratkaisua, eikä siinä ole mitään, ei voi lukea kirjaa ja kaikki olisi ok. Ja kaikki näkee niin eri, kaikille erilaiset asiat tuo tyydytystä ihmissuhteessa. Mutta Inferno-lehdessä sä kerroit, että sä uskot myyttiseen elämään suurempaan rakkauteen, joka vie jalat alta. Niin. Niin moni nainen haluu sut, mutta minkälainen nainen vetoo suhun? En mä tiedä sitä etsiessä.